Tuon Tehotolvasen hyvän esityksen jälkeen niin Teho melkein niin kuin tyhjensi potin, mutta kerron kokemuksia lähinnä niin kuin oman kotitilan kautta aiheeseen liittyen. Jokioisten vaulammilla tilaa viljellään Lounais-Hämeessä. Ihan muutama sana tilan tuotannosta. Kasvinviljelytila, tavanomainen tuotanto. Tila viljelypinta-ala vuokramainen noin 80 hehtaaria, pikkasen vaihtelee vuosittain. Ja luomutuotannon menetelmiä pyritään hyödyntämään mahdollisuuksien mukaan, eli koitetaan sieltä poimia ne hyvät käytännöt myös tänne tavanomaiselle puolelle. Tavoitteena on monimuotoinen pölyttäjiä suosiva viljely, johtuen ihan siitä syystä, että hunajan tuotantoa myös tilalla harjoitetaan ja pölyttäjät toki tärkeä osa siinä luonnon monimuotoisuudessa on. Viljelykiehossa meillä on kevät- ja syysviljat, sitten on nurmia, lähinnä siemennurmia, eli sieltä löytyy timotei, apilat, puna- ja alsikeapila ja sitten englannin raiheina. No sitten on öljy- ja palkokasveja ja kuminaa viljelyssä ja tosiaan pyritään sekä yksi- että monivuotisia kasveja sinne viljelykiehossa pitämään mukana. Tilan päätuotantosuunta on oikeastaan siemenviljely, eli tuotetaan siementä nurmista. Timotei on ollut pitkään, se on ollut yli 30 vuotta tilalla siemenviljelyssä, puna-apilaa useampina vuosina. Siinä on aina vähän välivuosia välillä. Alsikeapilaa koeluontoisesti muutamana vuonna ja nyt sitten englannin raiheina on tullut myös mukaan. Ja tosiaan se pinta-ala vaihtelee 10-15 hehtaarin paikkeilla vuosittain, että hieman siinä on vuosittaista vaihtelua ja pyritään tätä nurmisiemen alaa kasvattamaan jatkossakin. Sitten öljykasveja, lähinnä kevätrypsin siemen tuotanto on meillä ollut. Se riippuu sitten aika paljon sitten viljelykierrosta, eli kuinka se saadaan siihen kiertoon sopimaan, kun siinä on kuitenkin se 5 välivuotta noin suurin piirtein pidettävää, niin kun se seuraavan kerran samalle lohkolle voi tulla. Mutta silloin kun se sitten kiertoon sopii, niin noin 10 hehtaaria pyritään pitämään sitä siemenöljykasvia. Toki öljykasveja sitten muutenkin aina vaihtelevasti on mukana ihan myös tuon pölyttäjä näkökulman vuoksi. No sitten viljojen siementuotantoa aina vähän tilanteen mukaan, eli kun meitä tuon Boreal kasvinjalostuksen kanssa tehdään yhteistyötä tai heidän laikkeita tuotetaan, niin aina vähän sitten sen mukaan, että mikä tilanne heillä siellä on. Joskus tulee tarvetta lisätä pieni määrä jotain kantasiementä tai muuta, niin sitten meidän tila tässä lähellä antaa siihen hyvin mahdollisuuksia. No harikapapua ollaan kokeiltu satunnaisesti vähän heikolla menestyksellä. Se sattui niin kuiva vuosi, että me ei saatu onnistua. Mutta kyllä ei ole kokonaan unohdettu härkäpapuakaan, että varmasti se sitten jossain vaiheessa kiertoon mukaan myös otetaan. Ympärivuotisen kasvin peitteisyyteen pyritään ja noin 80% tilan pinta-alasta on ympärivuotisesti kasvipeitteistä. No tuossa ihan pari kesäistä kuvaa puna-apilasta ja näette, siellä on niitä mehiläispesiä puna-apila pellon reunalla. Puna-apille laike on selma, joka soveltuu hyvin mehiläispölytykseen, taikka mehiläinen hyötyy tuosta apilasta ja toki molemmin päin. Ja oikein puolimmassa kuvassa on sitä valmista puintikypsää puna-apilaa ja me pyritään puna-apila puimaan ilman Reklone valmistetta, eli tarkoittaa sitä, että se kasvusto tulentuisi ilman näitä pakkotulentumiskeinoja. Tuohon puna-apilan tulentumisen tasaisuuteen vaikuttaa se onnistunut pölytys, eli se, että se saadaan siinä pukintavaiheessa tasaisesti hyvin onnistunut se pölytys, niin se myös sitten kohtuullisen hyvin valmistuu puintikuntoon. Tuossa puintiajankohta on elokuun puolen välin paikkeilla, eli kohtuu aikaisessa vaiheessa saatiin
punaapilla poistaa muistaakseni 2011 vuoden kuva. No sitten ihan tämmöisiä muutamia toimintatapoja ja kokemuksia, mitä meidän tilalla on tehty ja tehdään. Noita siemennuohjelmien perustamiseen liittyviä asioita, niin aika usein perustetaan suojaviljaan. Ja yleisin tapa on se, että kevätviljan kylvön yhteydessä siihen suojaviljaan se sitten perustetaan joko suoraan kylvikoneen piensiemenlaatikon kautta, esimerkiksi Timotei onnistuu hyvin sillä lailla, tai sitten erillisenä kylvönä sen kevätviljan kylvön jälkeen, eli tuossakin kuvassa niin on tosiaan rikkaa ja kellä, jossa on tuo piensiemen kylvölaite, että esimerkiksi punaapilaa ollaan kylvetty myös näin. Sitten ollaan kokeiltu myös sitä, että syysviljojen jälkeen tai syysviljoille keväällä kylvetään rikkaa äkeellä. Englannin raiheina ollaan kokeiltu näin ja saatu kohtuullisen hyvä tulos. Ja se tietysti hyvin paljon vuodesta riippuu. Meillä täällä Lounais-Hämeessä on aika saviset maat. Savi on maalajina se yleisin ja se aiheuttaa tietynlaisia haasteita. Varsinkin keväällä, nyt on ollut monta kevättä sellaista, että on ollut hyvin, hyvin kuivaa sen kylvön jälkeen, ja se aiheuttaa sit omia haasteita siihen hommaan. No sitten kevätrypsiä on käytetty Timotein siemen nurmen suojaviljana, ja siitä on hyviä kokemuksia, ja tämä alkuun vaikutti aika ihmeelliseltä tavalta, mutta Auvis Andralehto tämän joskus aikanaan meille kertoi ja toi sanoi, että kokeilkaapa, että rypsi soveltuu hyvin siihen. Ja näin tosiaan on, että rypsin kasvusto kuitenkin, että vaikka se on alkukeväästä ja kesästä hyvinkin peittävä, niin sitten mitä pidemmälle kasvukausi ehtii, niin rypsi antaa hyvin valoa sinne Timoteelle ja ollaan päästy hyvin tuloksiin myös semmoisella kombinaatilla. Punapilaa siemennuohjelmia ollaan perustettu myös ilman suojaviljaa, että ainakin sellaista tapauksia, että jos keväällä on tehty esimerkiksi kestorikkakasvien torjuntaa joko glyfosaatilla tai sitten muokkaamalla tai jotain muuta tämmöisiä kunnostustöitä, niin sitten se punaapilan kylvö vielä siellä kesäkuun puolella on onnistunut hyvin ja ehtii hyvin taimettua ja tulee talvehtiva kasvusto siitä. Tuossa on nyt pari kuvaa. Tuossa on syysvehnä keväällä siinä vasemman puolimmaisessa kuvassa, ja siihen sitten rikka-äkeellä on kylvetty, tai kylvetään, tuossa ei ole vielä kylvökone siellä käynyt, mutta kylvetään se englannin raiheina, ja se kylvetään samansuuntaisesti tuon syysvehnän kylvön kanssa, tai kylvörivien kanssa, niin silloin se ei kauheasti kurita sitä syysvehnää, mutta kuitenkin se saadaan mullattua se raiheinen siemen sinne. Se lähtee hyvin alkuun, ja siinä oikeanpuoleisessa kuvassa näkyy että se on sitten seuraavana keväänä, ja siellä sitä raiheinää kasvaa toki paljon muita oheiskasveja, niin kuin kuuluu sanoa, eli siellä saunakukkaa muun muassa jonkun verran sitten kyllä on, joka sitten joudutaan sieltä kemikaalisilla välineillä torjumaan pois. No sitten vähän näihin, että miten se esimerkiksi punaapila siemennurmi, että miten siinä sitä typen sidontaa hyödynnetään sitten seuraavilla kasveilla, niin ollaan pyritty siihen, että jos se punaapila siemennurmi yleensä 2 satoa siitä otetaan, eli 2 peräkkäisenä vuotena, jos vaan hyvin, hyvin onnistuu. Ja jos se sadonkorjuu saadaan aikaisessa vaiheessa tehtyä, eli ollaan siellä elokuun puolella, niin sitten sen jälkeen ollaan kylvetty syysvilja samalle lohkolle, joko ruis tai syysvehnä, vähän taas tilanteesta riippuen, niin molemmat on onnistunut hyvin. Syysvehnän kylvö ollaan vielä tehty sitten syyskuun puolellakin, ja mielestäni vielä päästy hyvin
hyvin ja silloin ei ole sit syksyllä annettu mitään lisätyppejä siihen, että se on ihan pelkällä sillä punapilan typen sidonta on siinä hyödynnetty. Keväällä sitten totta kai lasketaan myös hieman alakanttiin se lisätypen anto, että vielä se palkokasvin typpi siellä hieman vaikuttaa. No sitten se, mihin on pyritty, niin syysmuokkauksia mahdollisimman vähän, että totta kai jos on kehäjäkasveja tai näitä nurmia, niin ne sitten talvehtii semmoisenaan tai sitten jätetään sängelle, eli ei välttämättä tehdä mitään muokkauksia syysaikana. Kyntöä harrastetaan johtuen näistä siementuotantojutuista, eli noin joka viides vuosi joka lohkolla käy kyntöaiheita. Ei nyt ihan ehkä voi sanoa, että läpi tilan joka lohkolla, mutta suurimmalla osalla niin siellä varmaan sit kyntöaiheet pyörähtää jossain vaiheessa 5-6 vuoden välein. Ja aika usein siihen sit liittyy se, että joko se on se nurmen lopetus, tai sitten, että jos on paha kestorikka kasvitilanne, niin sitten sitä yritetään myös sit sillä kyntämällä, että ei pelkästään kemiaa. Mutta juolavehnän torjuntaan glyfosaattia käytetään ja mahdollisesti kesannoute, jos on päässyt niin paha tilanne, että se kannattaa sitten jo kesannoida ja kiusata sekä muokkaamalla, että siinä sitten myös glyfosaattia apuna käyttää. Tai sitten syksyllä puinnin jälkeen tällaisena niin kuin pesäkekäsittelynä, eli täsmätorjuntaa siinä, että ei juurikaan sitä, että pelto lohko kokonaan käsitellään, vaan mennään niin kuin ne paikat, missä se juolavehnä on, ja käydään niitä läpi. No jatkossa syysmuotoisia viljelykasveja tullaan lisäämään. Viittasin jo näihin haastaviin keväisiin, mitä täällä Lounais-Suomessa on ollut ja varmaan muuallakin, varsinkin Savimailla, niin se aiheuttaa tietynlaista haastetta, niin siinä mielessä nämä syysmuotoiset on kyllä hyviä kasveja viljelykiehossa, jos vaan suinkin niitä saadaan sinne sopimaan. Ja viljelykiehto on totta kai tärkeä suunnitella, ja meilläkin se on sitten 5-7 vuotta jopa. Et riippuu siitä, että jos näitä kevätrypsi- tai öljykasvisiemen tuotantoa siellä on mukana, niin se vaatii sen pitkän kiehon ja suunnitelman siihen, että missä vaiheessa se pystytään sitten ottamaan. Ja myös se, että se pelto tavallaan niin kuin valmistellaan ja kunnostetaan siihen siementuotantoa silmällä pitää. No, kasvinsuojeluaineita, kemikaaleja ja niiden käyttöä pyritään vähentämään, eli ei missään nimessä käytetä säännönmukaisesti joka lohkolla, vaan ihan niin kuin tarpeen mukaan. Ja totta kai, että jos vaan pystytään ilman tulleen toimeen, niin näin toimitaan. Ja ankkurointi on otettu mukaan, että savimaat on kuitenkin kohtuullisen tiivistyneitä, vaikka viljelykiehto on ollut kohtuu hyvä, niin ollaan sitten nurmen lopettamisvaiheessa pyritty jankkuhoimaan, taikka siellä 3.–4. vuoden timoteilohkolla, niin ollaan käytetty sitten jankkuhyyntiä. Mä en täältä näe kysymyksiä, mutta käydään vaikka lopuksi niitä läpi. Mä en pysty seuraamaan sitä chattikenttää sieltä. No sit koneistukseen ollaan tehty muutoksia. Meillä on tämmöinen vanha potilaääs, jota ollaan vähän sitten päivitetty. Siinä on tehty tuo läpileikkaavuus noille hanhenjalkaterillä. Tämä on tietysti perinteinen joustopiikki ja se tämä ei ihan jäykkään saveen suoraan mene, mutta monena keväänä tällä pystytään sitten jos on rikkaongelmaa ja muuta, niin ollaan tällä lähdetty muokkaamaan, matalaa muokataan, niin saadaan sitten niitä rikkakasveja sillä hiukan kutiteltua. Tuohon on myös jälkihaha ja muuta rakenneltu tuohon, että on saatu vähän sit sitä muokkaustehokkuutta. Yhdellä kertaa aika hyvän jäljen tekee, jos joustopikeästä käytetään. Muuten koetetaan aika paljon mennä sitten suorakylvöllä, eli mahdollisimman vähän muokataan myös keväällä. Eli jos vaan tilanne myöten antaa, niin tuossa on tuo kuutipakin lautasmuokkari edessä ja sitten Novakompilla se perässä.
Tässä lyhyesti vastaan mielelläni kysymyksiin ja otan vinkkejä vastaan. Toki Tehon esityksestä hyviä vinkkejä kirjalinkin ylös.